Kiitos paljon, että katsoit tämän lyhyen videon tärkeimmästä kysymyksestä, jonka voimme koskaan kysyä, eli minne aion viettää ikuisuuteni, pääsenkö taivaaseen vai joudunko helvettiin? Tiedät, Raamattu sanoo, että voimme todella tietää. Ensimmäinen Johanneksen kirja 5. luvun 3. jakeessa lukee, nämä asiat, Jumalan sana. Olen kirjoittanut teille, jotka uskovat Jumalan pojan nimeen. Tässä sanotaan, että te saattaisitte tietää, että teillä on ikuinen elämä. Että hän saattaa uskoa Jumalan pojan nimeen. Jumala sanoo, että Raamattu on annettu meille, jotta voisimme tietää vastauksen tuohon erittäin tärkeään kysymykseen. Pääsenkö taivaaseen, kun kuolen? Periaatteessa on 4 asiaa, jotka meidän on ymmärrettävä. Ja saanko ensin sanoa, että uskomme on oltava muuttumaton? Jumalan sanan muuttaminen. Mä voin kertoa, mitä uskon taivaaseen pääsemisestä, mutta se ei tarkoita mitään, ellei Jumala sano samaa. Jumala on lopullinen auktoriteetti. Äkki asiat mun niinkäkin siihen. Tavallaan on olet mielestäni varmasti semsen. Ja anna minun vain jakaa kanssasi, mitä Raamattu sanoo. Ensin meidän on ymmärrettävä, mikä tilamme on Jumalan edessä. Ja Jumala sanoo roomalaiskirjan luvussa 3 jakeessa, kun enää on grounded, en uratle vanhurskas, oikekaan, että sana vanhurskas tarkoittaa täydellistä. Olsing, että vaadi joltidon. Ja tien sääsen oltidellen, arvaatko mitä? Et ole täydellinen myöskään. Ja syy siihen, että emme ole täydellisiä, on se, että saman luvun jakeessa 23 Jumala sanoo, ja niin jäisi Jumalan ketkauden vajaaksi. On yksi asia, joka meillä kaikilla on yhteistä. En tiedä, kuka katsoo tätä videota. Mitä kansallisuutta olet, mistä tulit taustasi ja kaikki muu. Mutta on yksi asia, joka meillä kaikilla on yhteistä. Jumalan edessä me olemme kaikki syntisiä. Ja kukaan ei tarvitse vakuuttaa minua siitä. Mä tiedän, että olen syntinen. Ja siksi Jumala sanoo, että ei kukaan meistä ole oikeamielinen. Kukaan ei ole täydellinen. Se on ensimmäinen asia, jonka meidän on ymmärrettävä, jos aiomme mennä taivaaseen. En synnin kuanansemissa kuan ei ole täydellinen. Nyt huono uutinen siitä, ettei ole täydellinen, on siitä seuraamus. Ja vaikka sanoo, että synnispalkka on cholimas, Jumala sanoo, mitä minun syntini velkaa, se on kuolema. Minä sanon, no se ei ole niin paha. Joten vain kuolen, haudataan hautaan ja se on siinä. Ainoa ongelma on, että kaikkien meidän on asuttava jossakin ikuisesti. Ja se kuolema, mistä Raamattu puhuu, ei ole vain hautaamista hautaan. Se on itse asiassa ikuinen paikka. Raamattu kutsuu sitä tulijärveksi. Ilmestyskirjassa Jumala sanoo, ja kuolema ja helvetti heitettiin tulijärveen. Mä näen, että Jumala sanoo, koska en ole täydellinen, koska olen syntinen. Ansaitse rangaistukseen. Synnin seuraus on kuolema. Minun pitäisi joutua helvettiin ja pysyä siellä ikuisesti. Se on huono uutinen. Joten jos aiomme mennä taivaaseen, ja meidän on ensin ymmärrettävä, että on huonoja uutisia. Ja huono uutinen on ennen Jumalaa, joka on vanhurskas, ainoa, joka on täydellinen. Olemme kaikki syntisiä, ja koska olemme syntisiä, ansaitsemme kuolla ja mennä helvettiin. Ja arvaa mitä, kun olemme siellä ikuisesti. Helvetistä ei ole pakotietä. Mutta on hyviä uutisia. Jumala sanoo, että 2000 vuotta sitten syntyi täällä maan päällä erityinen joku. Hänen nimensä oli Jeesus. Jeesus on Jumalan poika. Ja syy, miksi hän tuli, Raamattu sanoo, hän tuli kuolemaan syntiemme vuoksi. Ja roomalaiskirjassa Raamattu sanoo, että Kristus kuoli syntiemme vuoksi. Katso Jeesus, joka on Jumala, ei tarvinnut kenenkään maksaa hänen syntinsä, hänellä ei ollut mitään. Mutta hän tuli, jotta voisi maksaa syntiemme vuoksi, koska olemme syntisiä. Jos hänet syntyi tulintsemään, siis häntä syytettiin väärin teosta, vaikka hän oli syytön. Sitä siis Raamattu sanoo, että syytön rangaistiin syyllisen puolesta. Ja Raamattu sanoo, että hän kuoli minun puolestani. Se, joka ei ole syntinen, niin kuoli. Varten syntinen. Ristillä 20 vuotta sitten Jumala tiesi kaikki synnit, jotka aikoisimme koskaan tehdä. Ja Jumala Isä laittoi kaikki syntimme poikaansa. Ristillä Jeesus kuoli syntieni vuoksi. Hänessä ansaitti nuo kuolleet, että minun pitäisi kuolla. Ja arvaa Jeesus vaat ägeikistiksen sidin. Hän oli tietysti, ja hänet haudattiin, ja 3 päivän kuluttua Halansinaskunnan nousi uudelleen, se osoitti meille, että synti on maksettu. Näet, minä en voi maksaa syntiäni. Aina itse vaan, jolla voi maksaa syntini, on eiköllä ja mennä helvettiin, etkä voi maksaa syntiä. Aina syntiin lankemisen seuraus on kuolema, mutta Jeesus Kristus, Raamattu sanoo, kuoli puolestamme. Hän haudattiin, hän nousi uudestaan. Kun Jeesus nousi uudestaan, ikuinen elämän lahja. Näet, ikuinen elämä on lahja. Minulla on kynä tässä juuri nyt.
Ja me yleensä joulussa annan mulle lahjoja. Jos tämän, että mä aion antaa sinulle lahjan. Mä sanon, että tämä kynä on sinulle lahja jouluksi. Mutta ennen kuin annan sen sinulle, sinun on annettava minulle $5 ensin. Se ei ole eikä lahja, koska nyt maksat siitä. Sanoin, unohda $5, tiedäthän. Jos peset autoni, niin annan sinulle lahjan. Se ei voi olla lahja, koska sitten jälleen kerran työskentelet minulle. Teet jotain minun puolestani. Sanoin, unohda se, sun ei tarvitse antaa minulle rahaa, sun ei tarvitse pestä autoa. Mutta tiedätkö, jos menet kirkkoon, why Ramdas? Rukoile joka päivä ja ole vain hyvä naapureillesi. Annan sinulle lahjan. Tiedätkö, jotkut ihmiset saattaisivat sanoa, no joo, se olisi lahja. Mutta toisaalta sinun on ymmärrettävä, että teet silti jotain vastineeksi. Näet, Raamattu sanoo, että armosta teidät on pelastettu uskon kautta, ei omista ansioistanne. Se on Jumalan lahja. Ei tois educaat voisin kerskata. Mä luulen aiemmin, että aion päästä taivaaseen. Mun on tehtävä tiettyjä asioita. Minun täytyy noudattaa tiettyjä sääntöjä, mutta se ei maksa syntejäni, koska Raamattu sanoo, että synnin palkka on kuolema. Ainoa tapa maksaa synnistäni on kuolla ja mene helvettiin. Siksi Jeesuksen piti kuolla täällä. Siksi on tullut se meisen, joten hän voisi olla meidän uhrimme. Ja kun hän nousi haudasta, hän osti iankaikkisen elämän jokaiselle meistä. Nyt tässä on juttu. Vain koska se on saatavilla, se ei tarkoita, että se on sinun. Ikuinen elämän lahja on saatavilla niille, jotka haluavat sen, mutta se ei tarkoita, että se olisi sinun vain siksi, että Jeesus maksoi siitä. Ja teet sen omaksesi yksinkertaisesti pyytämällä. Ja niin yksinkertaista se on. Jumala sanoo, että jos olet valmis myöntämään, että olet syntinen, ja että ansaitset kuolla ja mennä helvettiin, ei ole muuta tapaa päästä taivaaseen, ei teoillasi, uskonnollasi, kirkon jäsenyydelläsi. Olen baptisti, mutta se, että mä olen baptisti, ei vie minua taivaaseen. Näet, jos hylkäämme kaikki muut tavat päästä taivaaseen, kärfeiken oinsidi, toi joonaisulaupersenit, Jumala sanoo, minä annan sinulle iankaikkisen elämän. Johanneksen 14:6, Jeesus sanoi näin, minä olen tie, totuus ja elämä. Sitten hän sanoi, ei kukaan tule Isän luo, vaan minuun. Ei ole uskontoa, ei kirkkoa, ei määrää hyviä tekoja, jotka koskaan vievät meitä taivaaseen. Ainoa, joka voi viedä meitä taivaaseen, on Jeesus Kristus, koska 20 vuotta sitten Kalvariassa niin hän maksoi. Mitä sinä ja minä emme voi maksaa? Hän kuoli meille. Ja Jumala sanoi, sinun tarvitsee vain kysyä minulta, tiedätkö? Jos pyydät minua antamaan sinulle iankaikkisen elämän ja luottamaan minuun. Pelastajasi Jeesus sanoo, annan sinulle iankaikkisen elämän ja kun kuolee, mene taivaaseen. Tapa kysyä on roomalaiskirja 10:3. Raamattu sanoo, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Se on niin yksinkertaista kuin se. Yksinkertaisessa rukouksessa sinulle. Pyytäisit vain Jeesus Kristusta olemaan pelastajasi ja laittaisit uskosi yksin hänen vie sinut taivaaseen. Ei muuta, ei ketään muuta, et edes sinä. Jeesus sanoo, minä annan sinulle sen lahjan, muuten Jeesus teki sen, koska hän rakasti meitä. Hän ei halua, että kukaan joutuu helvettiin. Raamattu sanoo, että hän ei halua kenenkään joutuvan kadotukseen, vaan että kaikki tulisivat kääntymykseen. Hän haluaa sinut. Mennä taivaaseen. Jumala sanoi Johanneksen kirjassa 3:16, sillä Jumala rakasti maailmaa niin paljon, että hän antoi ainoan poikansa. Että jokainen, joka uskoo häneen, ei hukku, mutta on ikuinen elämä. Minä olen niin iloinen tuosta jakeesta, koska se näyttää minulle, että Jumala rakastaa minua. Ja kuinka paljon Jumala rakastaa minua 2000 vuotta sitten. Ja katsokaa taaksepäin. Katso tuota ristillä kuoleva. Hän ei tarvinnut kuolla minun puolestani. Hän halusi, hän kesti vaan niin paljon, että hän halusi kuolla syntieni vuoksi. Joten minun ei tarvitse mennä helvettiin. Ja jos olet samaa mieltä, sano, tiedän, olen syntinen. Tiedän sen, ansaitsen mennä helvettiin, kuten Raamattu sanoo, synnin palkka on kuolemaa. Mutta en halua mennä helvettiin. Ja uskon, että Jeesus Kristus on inos 6 vaisfien myytsadassa on sanning. Jätän sinut rukoukseen, se ei ole taikarukous, se vain osoittaa uskon, joka sinulla on Jeesukseen. Ja tuossa rukouksessa sanot jotain tällaista, rakas Jeesus, olen syntinen. Ansaitse kuolla ja mennä helvettiin, mutta uskon, että kuolit minun puolestani. Pelasta minut, ole hyvä. Anna minulle ikuinen elämä ja vie minut taivaaseen, kun kuolen. En luota mihinkään muuhun kuin sinuun. Rukous sellaisena yksinkertaisessa uskossa, luottaen Kristukseen. Ei kenenkään muuhun kuin Jeesus Kristukseen. Joten jos olet valmis, rukoile se rukous. Haluan, että kumarat pääsi tällä hetkellä ja rukoile tämän rukouksen kanssani. Haluan tarkoittaa sitä sydämessäsi.
Miksi et rukoile tätä rukousta, rakas Jeesus? Ei nämä sinä. Ja meni onnepistelesin kolla Waterhillissa. Mutta uskon, että kuolit minun puolestani. Ole hyvä ja pelasta minut ja vie minut taivaaseen, kun kuolen. Hyväksyn lahjasi iankaikkisesta elämästä ja luotan sinuun. Ja arvin sä voit viedä minut taivaaseen. Kiitos Jeesus, että pelastit minut. Amen. Jos rukoilit tuon rukoukseen ja tarkoitit sitä sydämessäsi, se tarkoittaa, että luotat vain Jeesukseen, ei muuta. Ei ketään muuta kuin Jeesus. Ota Jumalan lupaus. Sinulle Jumala sanoo, jokainen, joka uskoo häneen, ei katoa, vaan saa. Ikuinen elämä. Uskomme Kristukseen yksin. Meillä on ikuisen elämän. Joten sen takia, kun kuolen, en mene helvettiin, koska minulla on ikuinen elämä. Rukoilin tätä rukousta vuonna 1986. En ole ollut täydellinen sen jälkeen, mutta sen jälkeen minulla on ollut ikuinen elämä, enkä koskaan menetä sitä, koska se on ikuista elämää. Pelastukseni ei perustu toimintaani. John Rice Dixon juuri vaellissekseni. Hän tässä sen aishen vuodalaisuuden saying. Ja hänen lupauksensa, hän sanoo, jos uskot minuun ja luotat minuun, vien sinut taivaaseen. Annan sinulle iankaikkisen elämän. Siinä on se, mihin luotan. Menen taivaaseen, en siksi, että olisin hyvä. En mene taivaaseen siksi, että olen baptisti. Mä menen taivaaseen siksi, että elän hyvää elämää ja yritän olla hyvä naapureilleni. Mä menen taivaaseen, koska ymmärrän olevani syntinen. Amen, tässä pesien kanssa. Ja pyydän Jeesusta Kristusta olemaan vapahtajani. Ylistä Herraa tuosta päivästä. Olen iloinen, että joku näytti minulle, mitä Raamattu sanoo taivaaseen menemisestä. Jos et ole pelastunut, haluaisitko pelastua tänään? Kiitos kun katsoit. Hyvää päivän jatkoa.